Moi, mä oon Suvi Takala ja työskentelen Intoseinäjoessa ruoka- ja matkailukehittämisen parissa. Täällä ruokaprovinssissa vietetään maaliskuun loppupuolella todellista ruokaviikkoa. 22. päivä maaliskuuta starttaava ruokaviikko pitää sisällään monipuolisia ja erilaisia tapahtumia sekä ruokaketjun ammattilaisille että kuluttajille. 2 viikonloppua ja 1 arkiviikko täynnä herkkuja, elämyksiä, verkostoitumista ja myös painavaa asiaa. Muun muassa näitä kaikkia on luvassa. Ruokaprovinssi Kauvoissa 2019 on käytännön esimerkki eteläpohjanmaalaisesta elintarvikealan osaamisen yhteistyöstä. Se yhdistää 80 opiskelijaa, 6 elintarvikeyritystä, 9 markettia sekä 5 EP-ravintolaa. Kampanjassa yli 50 Seinäjoen ammattikorkeakoulun opiskelijaa esittelee 6 paikallisen elintarvikeyrityksen kampanjatuotteita 8 Etelä-Pohjanmaan osuuskaupan kaupoissa kampanjapäivinä. Tradenomien osuuden lisäksi 30 Seinäjoen ammattikorkeakoulun restonomiopiskelijaa kehittelee kampanjaelintarvikkeista ravintola-annoksia Etelä-Pohjanmaan osuuskaupan ravintoloille. Myös restonomiopiskelijat ovat esittelemässä kehittelemien ravintola-annoksia 4 Etelä-Pohjanmaan osuuskaupan kaupassa kampanjapäivinä. Nähdään ostoksilla kampanjapäivinä. Food Business Summit on uudistunut. Uutta on sekä sisältö että ajankohta. Teemoina meillä on tänä vuonna tulevaisuuden kuluttaja, osallistava tuotekehitys sekä inspiroivat startup-tarinat. Seminaariohjelman uutuudet, Voimi Businessstä rinnakkaissessiot tarjoavat mahdollisuuden tehdä bisnestä. Meillä on tarjolla lähiruokatreffit ostajille ja tuottajille, bisnestä Atrian kanssa sekä bisnestä Sambiaan. Tapahtuman aikana meillä on myös osa tietoprovinssia sekä mahdollisuus päästä kuulemaan, kuka voittaa Food Business Challenge-kilpailun. Tule mukaan verkostoitumaan. Maistuva on uusi Pytinki-messujen yhteydessä järjestettävä ruoka- ja juomatapahtuma. Siellä kävijöillä on mahdollisuus tutustua uusiin makuihin, tehdä ostoksia kotiin vietäväksi ja maistella herkullisia annoksia ravintola-alueella. Saimme mukaan myös huippukokki Jyrki Sukulan, joka tulee kokkaamaan, pitämään viiniteistingiä ja luennoimaan ruokatrendeistä paikan päälle. Tule sinäkin mukaan maistuvaan herkuttelemaan. Huikeita juttuja siis tulossa. Mihin kaikkiin sä osallistut? Tsekkaa lisätietoja ruokaprovinssi.fi. Nähdään ruokaviikon tapahtumissa.